Morjesta vaan! Tiedättekö mitä? Meitsi varasi just ajan parturiin. Tänään on se päivä, kun hankkiudutaan tästä röllipeikko reukkasta veke. Kattokaa kuinka pitkät nämä hiukset on oikeesti. Silleen kyllä vähän jännittää mennä parturiin pitkästä aikaa. Mä ajattelin, että nyt kun on uusi kämppä ja uusi arki, niin voisi tehdä tälle omalle pääkopallekin jotain uutta. Toisaalta olisi ihan nättiä, jos olisi niinku kokonaan pitkät hiukset silleen, että tää menisi niinku ponnarille tänne taakse. Mä oon tykännyt tästä man bun -hiustyylistä sen takia, että sitä on helppo hoitaa itse, eikä tarvi oikeastaan käydä parturissa ollenkaan, nimittäin tuosta noi sivut voi ihan hyvin vetää koneella itse. Jotenkin mulla on semmonen periaate, että kaikesta muusta voi säästää paitsi kameroista ja elektroniikasta. Toisaalta olisi ihan nätti vetää siiliksi pitkästä aikaa. Se on niin paras fiilis, kun koko pää on semmoista siilitukkaa vaan. Päänahka alkaa hengittää ihan eri tavalla. Jossain vaiheessa mä rokkasin tuotakin hiustyyliä. Ihan täysin samasta syystä, että se on niin helppo itse vetää vaan siiliksi. Hyvin mielenkiintoista nähdä, että mitä tästä hiuspehkosta saadaan aikaan. Mulla tulee aina siinä parturin penkissä semmonen olo, että voi ei, mä oon tehnyt elämäni suurimman virheen, miksi mä lähdin parturiin, nyt tää mun tukka näyttää ihan hirveältä. Ja sit kun lähtee sieltä parturista pois, niin laittaa heti sen lippiksen päähän, ettei kukaan vaan näe niitä sun uusia hiuksia. Mut sit kun sä pääset kotiin ja saat ite laittaa ne hiukset sen näköiseksi, kun sä ite haluut, niin sit tulee semmonen huojennus, että okei, ehkä nää on ihan kivat. Tällä kertaa ne leikkasi tämmösen ihan perus ananaksen meitsille. Kyllä mulla on joskus aikaisemminkin tämmönen ollut joskus 2-3 vuotta sitten. Mun mielestä tää näyttää ihan kivalta tämmösen parran kanssa. 35 euroa makso parturi. Mut kyllä nyt on oikeesti kevyt olo. Mulla ei oo pitkään aikaa ollut näin lyhyitä hiuksia, niin ihan mukavaa kyllä. Ja nyt lippiksetkin näyttää kivalta päässä. Oli outo tuntee niinku oman päänsä muoto, kun ei oo semmoista nutturaa tuolla. Saa nähdä mitä Sonja sanoo, kun se tulee kotiin. Se ei oo varmaan ikinä nähnyt mua tämmösillä hiuksilla. Moi. Moi. Hei! Hei! Mitä? Ja sä et kertonut mulle, että sä meinaat tehdä ton! Ei, sä oot antanut mulle mahdollisuutta hyvästellä! Miks sä oot halunnut hyvästellä mun hiukset? Apua! Apua! Sä et oo nähnyt mua varmaan kertaan. En ookaan, sulla on aina ollut man bun. Jep. Niin vaan. Mitä sä teet? Mennäänkö ulos? Ei tarvitse sieltä hakea nyt mitään. Mennäänkö ulos myöskin? Myös nyt pallot messiin ja pihalle. No meinaatko ottaa pallon mukaan? Vie pois. Vie pallo pois. Voi voi! Jee! Jee! Oi! Mitä se riippuu? No onko kiva? Tässä ihan meidän kämpän vieressä on tämmönen ihan sairaan kiva mettä. Täällä on kyllä oikeesti tosi kiva käydä koirien kanssa ja niitä voi pitää täällä kyllä ihan vapaana. Ne tottelee sen verta hyvin ja tulee heti kun niitä kutsuu. Noiden lempileikki on kyllä se, että Mysti vähän aika härnää Iinestä. Sit yhtäkkiä Iines lähtee jahtaamaan Mystiä niinku ihan 1100. Sit ne juoksee täällä ihan innoissa. Se on kyllä huvittavan näköistä. Välillä kyllä vähän kuumottaa, että ne kompastuu johonkin oksaan ja kaatuu. Ne menee meinaan oikeesti niin hurjaa vauhtia täällä välillä. Aina nää tämmöstä ihme rallia täällä metsissä vetää ja ikinä ei kyllä sattunut mitään. Toivotaan, ettei satukka. Metsi laittoi tuossa jokin aika sitten tori.fi semmosen ilmoituksen, että ostetaan semmonen kameraverho, mikä mulla on siellä mun työhuoneessa. Ja ei sieltä oikein aluksi tullut mitään tarjouksia, niin sitten mä unohdin sen koko ilmoituksen, mutta sitten yhtäkkiä tyyliin 2 kuukauden päästä sieltä
joku laittaakin mulle mailia, että hei, mulla olisi tätä kangasta, niin mä voin ommella sulle tuommoiset verhot. Vihdoin mä saan toisen verhon sinne mun toimistohuoneeseen. Oli kyllä huvittava tilanne tuo verhon ostoprosessi, kun mä olin ihan fiiliksissä vaan tuosta verhosta. Se nainen oli sinne silleen, että voi vitsi, että oli tosi vaikea tehdä, että menikö nämä kamerat nyt samalle tasolle kuin siinä sun toisessa verhossa, kun mä lähettelin sille kaikkia kuvia, että se osaa ommella just samanlaiseen. Ja mä olin vaan, että ihan sama, että kyllä se näyttää hyvältä. Ja se oli pyytänyt multa 30€ siitä ja mä annoin sille 40€. Kerrankin mä nyt teen jonkun tämmösen hyvän työn ja annan vähän enemmän vaivan palkkaa. Ja se oli ihan silleen niinku, ei missään nimessä, ei tarvitse. Ja se kaivoi oman lompakon ja koitti sieltä etsiä niinku vaihtorahaa ja sitten se meni sen miehen lompakolle ja sieltä se löysi 5€ ja mä monta kertaa sanoin sille, että ei tää on ihan ok, että mä voin maksaa tästä ihan hyvin 40€, että ei se nyt oo, että kun ne uudetkin verhot maksaa 60€ kaupassa ja ei, kyllä 35€, se nyt on jo ihan loistava hinta tästä. Toi oli jotenkin niin suomalainen tilanne. Pakko antaa vaihtorahat, jos ollaan 30€ pyydetty ja toinen antaa 40€. Mut hei, vähän kiva. Nyt mulla on kaksi tämmöstä kameraverhoa. Multa itse asiassa aika paljon kysytty uutta gaming setup videoa. Pitäis kyllä päivittää tätä konetta hieman ja muutenkin ehkä haluaisin nuo näytöt tohon jotenkin semmoiseen telineeseen. Ja ehkä vielä kolmannen näytön tohon silleen pystysuunnassa. Se auttaisi hieman editoinnissa. Jos sitä laittais tämänkin vihdosta viimein seinälle. Ai että, on tää kyllä hieno. Itsellä on ollut tää jo aika pitkän aikaa. Siinä meni joku vähän yli kuukausi, että ne lähetti tän meitselle. Mä ajattelin, että tuossa voisi olla sille hyvä paikka. Ehkä tuohon menee ihan normitaulukoukku. No niin, nyt se on aika lailla samalla tasolla kuin tuo toinen taulu. Iso kiitos sadasta toimista tilaajasta. Tää on kyllä niin makea. Meillä oli täällä uudessa kämpässä tämmönen induktioliesi ja se mikä tässä oli mielenkiintoista on se, että tää on niinku saman tien kuuma. Siinä menee oikeesti joku muutama sekunti vaan, niin saman tien voi alkaa paistamaan kananmunia. Siellä on jo lihis valmiina. Minuutti siellä. Ja tässäkään ei mene tosiaan kauan. Gerans kebabkastike ja vähän sinappikurkkusalaattia. 5/5. Ui jumo. Tää on kyllä tämmönen sydämen pysäyttäjä tää annos. Tää on kyllä herkku. Sit mennään. Hello, what up? Äijällä on kyllä kenkägeimi hallussa. On. Bootsit löytyy. Moon boots. Pystyy kävellä kuussa. Just näin. Mitä agentteja täältä löytyy? Ketä soittaa? Toi Channing Tatum sieltä soitti. Okei. Oletko sä nyt niinku ton leffan pahis? Varo. Mä varoon kyllä tuota miestä. Nuttura menee huonosti. Pitäisikö meidänkin mennä tänne kuvattavaksi? Eikö? Ei tuu laita tää. Ois tosi sepä. Tuo Kingsman Golden Circle-elokuva oli kyllä erittäin jees. Tykkäsin siitä ensimmäisestäkin osasta todella paljon. Tuo on semmonen toimintakomedia ja tuossa oli kyllä monta kohtausta, mistä sai hyvät naurut. Ja ne toimintakohtaukset on mun mielestä aika uniikilla tavalla tehty. Tai jotenkin ne on jäänyt mulle mieleen noista leffoista. Hyvää huumoria messissä ja ylipäätään tosi hauska meininki tuossa elokuvassa. Erittäin vahva suositus minulta ainakin tuolle leffalle. Vihdoin meidän taulu tuli. Nyt päästään laittamaan näitä. Tilattiin semmoista mestasta kuin Desenio. Tuolla Deseniossa on tosi paljon semmosia kivaa julisteita ja me laitetaan nää raameihin, niin näistä tulee tosi kivoja tauluja sitten tänne kämppään. Ui vitsi, täällä on monta näitä. Mä ajattelin tehdä omaan huoneeseeni semmosen taulukollaasin.
Ja sit me tehdään tonne olohuoneeseenkin pari ja sitten tänne keittiöön tulee vaikka kuinka monta. Täällä on näitä sun mitä sä teet. Bans. Sitten on tommonen kolibri. Tää tulee mun tonne työhuoneeseen. Palmuja. Sitten vähän maailmankarttaa. Sitten tää tulee tänne keittiöön, eiks vaan? Mm-hmm. Tän mä halusin sen takia, koska tässä on oikeestaan kaksi semmoista paikkaa vaan, missä mä en oo käynyt. Tokio ja Berliini. Ja itse asiassa juuri tänään varasin Berliiniin lennot, joten sekin saadaan tuosta noin sitten käytyä. Tokioon pitää varmaan mennä vielä, että saa tälle taululle erityisen merkityksen. Tää on mun mielestä tosi kiva, kun mä tykkään matkustella. Sitten on tämmönen coffee guide. Tää tulee guide. Tänne... Guide. Coffee guide. Tää tulee tänne keittiön myöskin. Mihin tää menee? Tuliks tää mun huoneeseen? Se oli hetken mielijohde. Sä otit sen. Se oli sulle. Tää oli mulle. Tää tulee ehkä mun huoneeseen. Tää on ihan sikakiva kans. Tää on kyllä niin hieno. Joo. Sit varsinkin kun laittaa sen noihin raameihin. Tää oli sun... Vitsi näitä on monta. Ai sä tilasit tän? Tää oli mulle. Ai sä tilasitko salaa? En. Taisit tilata. Eiks me keskustellu tästä? No, katsotaan. Mihin se tulee? Tää tulee tänne keittiöön. Tää on muuten tosi hieno. Wow. Ui vitsi, se näyttää hyvältä tossa. Oli tosi vaikea valita, kun oli niin paljon kaikkea hienoja. Eiköhän, tässä oli kaikki juliste-esittely. Lisää. No olihan siinä nyt aika monta. Laitaas heti ensimmäisenä tää majakka tästä. Kansi käydä tosiaan tsekkailemassa tuolla Deseniossa. On kyllä tosi paljon kaikkea kivoja kuvia. Noniin. Siitä ja tuo veke. Mitäs nää maksoi yhteen? Joku 120. 120. Ja mitä raamit maksoi 60? 60. Tässä on siis ihan sikamonta näitä. Mut siis huomioidaan se, että meillä oli se... Siellä oli just se tarjous, se 125% veke. Niin ei kyllä tosiaankaan paha, kun saadaan niinku koko kämppä täyteen tauluja tai hienoja julisteita. Meneekö nämä vaan tälleen? Menee. Tosi. Ihan helppo. Niissä meillä on aina kynnet ihan rikki ja sormet niissä, kun niitä joutuu kaapiin niin toisenlaisia. No. Mä en nyt ymmärrä. Hei, se ei Se ei ole sulla edes kokonaan. Siellä on ensimmäinen taulu. Näyttää oikein hyvältä tuossa. Laitetaan lisää. Kyllä vähän meinas hermot mennä tossa, kun noita keittiön tauluja asenneltiin. Meitsi vähän mittaili väärin ja meni ihan eri tasolle ne taulut. Ja voi vitsi, mun meni hermot. Ja sitten kun mä revin sen taulukoukun siitä veke, niin siitä lähti ihan jäätävä pala myöskin. Ja... olisi pitänyt heti lukea sieltä Desenion sivuilta. Siellä oli semmoset hyvät taulukollaasi ohjeet. Siellä sivulla neuvottiin käyttää tämmöisiä teippejä ja vatupassia apuna siinä taulojen laittamisessa, että saa ne niinku just oikeille tasoille ja just semmoisen hyvän ruudukon. Ja me ollaan nyt mallailtu laittamalla just näitä teippejä, että miten nää tässä oikein menee. Toi on kyllä tosi tarkkaa puuhaa, että ne menee just millille oikeille tasolle, kun tekee jonkun semmoisen 4 tai 3 kuvan jonkun kollaasin tai ihan mitä vaan. Mitä sä et? Niitä oikein kokoisia taulukoukkuja. Ne on täällä. Mutta kyllä näette, kyllä nää ihan hyvältä näyttää. Olisi voinut olla vähän isommatkin nää taulut. 3,5 cm. Eli liikaa. Vai milli on liikaa? Silmä huomaa heti. No joo. Tuohon tulee vielä semmonen iso taulu, niin vitsi tuo näyttää hyvältä sen jälkeen. Eilen oli metsähaastesarjan karonkka ja oli kyllä mukava nähdä niitä ihmisiä taas uudestaan. Se oli ihan mielettömän hauska sarja tehdä. Kannattaa katsoa Yle Summerin YouTubesta, se löytyy sieltä, tai sitten Yle Areenasta tuo sarja. Siitä tuli kyllä tosi hauska ja heräsi itsellekin semmonen retkeilybuumi. Siinä messissä oli tosiaan muitakin tubettajia, muun muassa Henry Harjusola, Karoliina Tuominen, Blogesin Matti, Sita Salminen ja Tume oli myöskin messissä. Täällä tosiaan ollaan Sililainilla vähän risteilemässä ja meillä on täällä kaikennäköistä ohjelmaa. Ja
Täällä on aika paljon kaikkea muitakin tubettajia. Moro! Lähetäänkö pelaamaan Minecraftia hytti? Lähetään. Joo, meillä on hytti. Moi. Munamies muutaman mäkki aterian jälkeen. Pieni muna, iso mäkkisakka. Minä on munahenkilö. Ainut klippi, jonka sain deataalta tälle videolle. Mä oon saanut olla asiallinenkin, koska mun täytyy nyt, jos mä oon asiallinen muidenkin videoista, meinaa, että mä oon ehkä mainostaa ystävällä niin. No niin, nyt lähti muuten saman tien mainokset, kun just tästä kohtaa videoa, niin lähti saman tien mainokset tästä videosta. Ei, se ei tarvitse kun näkyy, kun ne vihreät hiukset, niin saman tien tulee se keltainen deata sitten. Kyllä, deata mainittu mainokset hyvästi. Kaikki snappaa tästä. Siis Röpönen oikeesti tulee italialaiseen ravintolaan tilaa maidon, jota juo viinilasista. Mä en oo nähnyt mitään näin hienoa. Olisit kysynyt ennen piimää. Termainen maku. Saa suomalainen mies tampaa. Kasvava nuori. Luut pysyy kunnossa. No niin pojat. Skoola taas. Mä en skoola sun kanssa. Skoola taas. Tää jätkä. Tuo on hyvä maito tosta kupista oikein. Tää on hyvä. Täällä otetaan lepii hytissä. Oli kyllä jotenkin uuvuttava miitti. Me 2 tuntia siellä oltiin Doken ja Hurhur Gamesin kanssa pitämässä miittiä tuolla Starlight Palaceissa ja oli kyllä siisti taas nähdä pitkästä aikaa kaikkea katsojia ja yllätyin kyllä tosi paljon, että kuinka paljon niitä tyyppejä oikeesti siellä oli, jotka tuli moikkaamaan. Siinä sai taas muutaman nimmarin ja yhteiskuvan ottaa. Kiva, että kävitte morjestamassa. Semmonen viikko oli meitsillä. Välillä mulla on niin tylsiä päiviä, että niistä ei välttämättä saa omaa videoa, niin sit mä vaan yhdistelen ne tolleen tommoseksi my weekiksi. Ja tämmösiä videoita onkin kyselty. Laita ihmeessä peukkuun, jos tykkäsitte, ja me nähdään taas ensi videoiden merkeissä.